Hyvää päivää kaikille, te olette Testipuksi kanavalla. Tänään meillä on CS2 1v1 katsojan kanssa. Säännöt on ihan easy ja käytännössä vaan 1v1. Ei mitään pommeja, ei mitään tollasta. Pelkästään niinku Aalla. 1v1 pelkästään. Kuka saa enemmän tappoja, se voittaa. Siinä kaikki lyhyesti. Nauttikaa videosta. No niin, peli alkoi. Mulla on pelkästään Glocki ehkä mennään. Ja mä otan Glockin pelkästään. No niin, mennään. Peli alkaa, no niin. Log in, come on guys. Äijät, tää on come on guys. Mulla on 1 HP, mä voitin. Ostetaan, ota haulikko, onks tää haulikko? No, joo, siis mä oon ihan kauhea CS:ssä. Mä en oo ammattilainen, mä en niinku... Eiku tää ei oo, tää vaan näytti pikkuinen. Ei. Okei, mä otan Tech 9. On tuolla ylhäällä. Au! Mitä vitsiä äijät? Se kuoli fall damageen. Ei vitsi oikeesti. Come on. No niin. Mä oon ihan haipeis. Mä oon ihan oikeesti. Mä oon niin huono. Se heitti molotovin tuonne. Ei, ai vitsi. Oli hyvä. Ei, mun ase. Okei, mä otan tän. Mä en tiedä, onks tää hyvä. Nyt kyllä en osannut odottaa. Nyt kyllä. Mä täysin. Okei, nyt salainen ase. Katkaisko haulikko. Salainen ase. Noniin, mä tuhoan nyt haulikolla. Mä menen ehkä ylös. Ehkä. Ei vitsi oikeesti. Palopommi. Noniin. Molotovin tuolta elikkäs. Ja mä näin se. Mitä vitsiä? Nyt oli häkit päällä. Nyt oli häkit päällä kyllä. Vitsi, ei vitsi. Ei! Mä en oikeastaan mitä tapahtuu, mä oon niin huono tässä. Okei, ainoa toivo on haulikko. Ei mitään muuta. Ainoa toivo on haulikko. Se kyykkii tuo ylhäällä, mä en voi tehdä mitään. Tuo on mahdotonta. Se vaan kyykkii tuolla jossain ylhäällä.
Molotovi oli oikeesti. Tää voi vitsi mä... Ei, että mä hävisin. Tappio. Mä huomasin, että mä en kuvannut hetken. Anteeksi. Mutta siis 1-2. Mä häviän. Mä en ostanut muuta mitään. Aha. Noniin. No mitä vitsiä? Nyt oli skämmi kyllä. Otan haulikon. Otan valogranaatin. Us or them. Ota siitä. Okei, mä otan tää. Ei, nyt oli häkit päällä. Ei oikeesti. Nyt oli kyllä huonosti katsottu. Au! Noniin. Au. No voi vitsi, mä en nähnyt yhtään mitään. No mitä? Ei, nyt oli häkit päässä. Mitä? Haulikko on hyvä. Haulikko on hyvä. Jalkaa kutittaa. Lock in! No mitä? Ei, nyt on oikeesti mahdotonta, se osuu niinku one shotilla päähän. No mitä? Tää on oikeesti mahdotonta. Joo, hän häkkää. Ja hänestä tulee Suomen top 1 ehkä. Kiitos, että katsoitte. Nähdään tulevissa videoissa. Tilatkaa pistikuksi. Adios. Peli hajos. Näköjään.